onneksi kerkesi siihen, saatana. Tohon vittu jäi vielä jäämät. Saatana. Perkeleen perkele. Mikähän nytte tuli, kun jumalauta. Oksennus tuli, perkele. Oikein semmonen kunnon ryyni. Mitenköhän se menee ton antibiootin kanssa, kun 14.30 otettu lääke ja nyt saatana. Vittuuks toikki romuto perkele mun eessä nyt? Vittu on helvettiin. Vittu tollasii paskoja eessä. Vittu en jaksa miettiä tollasii. Sitä paitsi toihän on vittu ton serveri, mikä on jo lähtenyt aikaa sitten helvettiin täältä. Perkele. Kyllä kurnii. Kohta tulee varmaan ripulipaskat. Voikohan tää kefeksiin tehdä vittu sen, että maha menee sekasi ja tulee yrjönä kaikki pihalle. Vittu, josta nyt vielä tulee joku mahatautikin. Kello on nyt 19. Toivottavasti ei tullut antibiootit pihalle.